chaos. And that's an important lesson to learn. Sometimes you lose. Mä oon edelleen tosi, tosi arka. Et sä tarvisit vielä jotakin niin kuin hänen kohtaamiseen? Joo, kyllä, ehdottomasti. Tiesit sä, että mä vaihdan mun suvun? Niin. Viime kevään. Miksi? When you lie about stuff, or you hide things about yourself, you're not living your fullest self. I just hate him so much. And that feels fucking shit to say. Laura!